Ho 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 ho! Tervetuloa Videobukin videojoulukalenteriin! Luukku numero 14! Perkele sentään, se on enää 10 yötä jouluun sitten, että perkele nyt aletaan olemaan lähempänä joulua 2022 kuin koskaan, se on näin, ja hei, oi, oi, uhuhu. Nyt on Pukin lempisettiä jälleen kerran luvassa, nimittäin on kyse joulukauhua, ai. Ja heti kun sinä tiedät, mistä leffasta minä puhun, niin paina sitä tykkään nappia. Lopuksi sinulla on mahdollisuus voittaa tämä elokuva, kun kirjoitat kommenttikenttään jonkun sinun kommenttisi. Se on tämä kalenterin pelin henki, kyllä te sen tiedätte, mutta sitä ette tienneet. Että tätä elokuvaa ei koskaan ole Suomessa tietääkseni julkaistu, ei, kyllä minä tietäisin jos olisi. Mutta eli nyt siis joudun lukemaan englanniksi tämän takakansi tekstin sitten teille. Tässä sanotaan näin. Only three more killing days till Christmas. No, is the thrilling and bizarre murder mystery where nothing is sacred, not even Santa Claus. A killer is loose in London and the sights are set on one target, Santa Claus. Dozens of them. Jolly old Saint Nick is stabbed, beaten and electrocuted in department stores, at parties, and even on a crowded street corners. What sort of a twisted mind is behind all those barbarous acts of violence? Scotland Yard is on the trail, but every clue points them in the different direction. The culprit is right under their nose, but will they come to this climatic conclusion in time? Siinä kuulitte, tämä on vuodelta 1984, ja kuten joku voi arvata, tämä sijoittuu Lontooseen, ja tämä on niin kuin, mun tietääkseni, ainakin ainoa 80-luvun jouluun sijoittuva joulukauhuelokuva sitten. Tän ohjasi semmonen äijä kuin Edmund Burdome, joka on sitten semmonen vähän niinku vanhan ajan screen legend. Se paljon näytteli italialaisissa elokuvissa ja semmonen 50-luvun elokuvissa. Se oli vähän semmonen komea äijä ja kuulemma kauhean naisten mies ja tämmönen. Ja tää oli sen ainoa elokuva, mitä se ohjasi. Ja tän on tuottanut kuka muukaan kuin Dick Randall, eli jäbä, joka on tuottanut semmosia herkkupalleita, kuten esimerkiksi Ninja Strikes Back ja Pieces. Eli se kyllä tietää, miten elokuvia tuotetaan. Ja aikanaan tää sitten oli, kun tää saatiin valmiiksi sitten kuvattua, niin tää oli kuulemma hirveä paskala ja mistään ei tää yhtään mitään. Ja sitten semmonen toinen tyyppi sitten palkattiin ohjaa lisää kohtauksia tänne ja epätoivosti parsiin sitten yhteen tämän että tästä saatiin niinku katselukelpoinen elokuva. Kyllähän tää vähän sekava on, eli tässä on tosiaan juonana se, että joku kolme päivää ennen joulua ja joku sitten tuolla Lontoossa sitten tappaa helvetisti joulupukkeja. Niitä on yllättävän paljon siellä liikenteessä kyllä, että yhdeltä katkaistaan kikkeli ja yhdeltä pistetään naama sillain niinku teksä semmoisen nuotioon ja sitten se jostain syystä räjähtää se äijä ja yhtä lyödään lihakirveellä suoraan naamaa ja yhtä heitetään seipäällä suusta läpitte ja kaikkea tämmöistä. Tää on siis splatter-elokuva ja slasher-elokuva vähän siinä samassa meiningissä kuin Silent Night Deadly Night. Nää on jopa samalta vuodelta sitten kyllä. Mutta tässä on vaan se, että tässä ei joulupukki tapa, vaan tässä jo tyyppi tappaa joulupukkeja. Eli henkilö, jolla on antipatiaa Christmasia kohtaan, joulua kohtaan siis. Sitten tässä tosiaan tämä Edmund Burdome, joka ohjasi tämän alkuperäisen version, niin itse näyttelee myös tätä tämmöistä Scotland Yardin etsivää sitten, että mikä sitten on tässä jäljellä. Tämä on hyvin käsittämätön tämä juoni kyllä, että niin kuin vaikea selkonen ja jossain vaiheessa tulee aina sillä, että okei, en mä nyt yritä. Siis tässä ei oikeasti ole mitään, niin kuin mitä, siis niin kuin, ei tässä ole niin kuin mitään järkeä. Varsinkin loppuratkaisu on niin kuin, what? On sillä, että mitä vittua, niin kuin yhtäkkiä se räjähtää se joulukorista ja no, katsokaa itse. Tässä on myös tosi paljon alastomuutta ja sleazea, siis tällainen niin paljasta pintaa kyllä, että tässä on niin kuin, että jos Silent Night Deadly Night sai sitten paskaa, että niin kuin vanhempaan järjestetään, että soo, tämmöistä ei jouluna saa tehdä, niin entäpä tämä sitten? Siis tämä on siihen verrattuna niin kuin, siis vielä paljon pahempi kyllä. Ehkä tässä just niin kuin tää on tosiaan joku tyyppi, mikä tappaa joulupukkeja siis, ja nääkin äijät on vähän kyseenalaisia, ja ketä se tappaa tosiaan, ne on siellä ryyppäämässä jossain pubissa tällä, yksi menee kuselle tällä, se just miltä vedetään kikkeli poikki, niin
Siitä, siis, joo, helvetin hauska. Siis iso body countti, paljon tissejä, paljon alastomuutta. Iso, niin, siis, mitä muuta sä voit toivoa tämmöiseltä joulun aikaiselta kauhuelokuvalta? Että siis viihdyttävyysaste tässä elokuvassa on kyllä äärimmäisen korkealla kyllä. Jep. Minä puhun elokuvasta Don't Open Till Christmas. Tässä on tämmönen UK-versio, jonka sinä voit saada, koska mulla on, tuli postissa sitten, tuli Vinegar-syndromalta tuli tää Don't Open Till Christmas. Tota noinen jenkki Blu-ray sit, mikä on huomattavasti parempi. Ja tästä myös opin paljon tämän elokuvan tekemisestä, niin kuin nimenomaan tämä, että tämä oli ohjaaja Edward Burdom, oli siis hirveä räpeltäjä. Että se oli kuulemma niin kuin livenä niin kuin siis ohjannut, että voiko sä, oli puhunut koiralle niin kuin ihmiselle, että hei, hei, voiko sä tulla sieltä ja sitten niin kuin hitaasti kävellä tuohon sohvalle. Tällaista. Kaikki oli, what the fuck, mitä tämä jätkä niin kuin tekee, että niin kuin, ei tässä ole mitään järkeä tässä. Jep, Dick Randall on mahtava tuottaja. Siis ainoa, mikä tästä puuttuu vielä, kuten muissakin Dick Randall-elokuvissa, niin tässä olisi pitänyt ilman muuta olla kuten Piecesissä, olisi pitänyt olla Bruce Lee vielä vetämässä cameoon, että se olisi tullut yhtäkkiä sieltä jostain kulman takaa, alkanut vetää karatepotkuja, että saada vähän karateita siihen traileria varten. Ja sitten, ai sori, mä en oikein tiedä mitä mä tein, mä söin jotain pilantunutta ruokaa tai jotain, niin sori, mä kävin sun päälle karateiskuin tälleen. Söin pilaantunutta joulukinkkua, niin se olisi, kun olisi puettu joulupukiksi, niin avut! Se olisi ollut magnific! Olisin kyllä mielelläni katsonut. Mutta hei, minä annan helposti kyllä 3,5 tähteä. Ei tää nyt mikään niin kuin maalta suoraan niin kuin sellainen elämää suurempi taideteos tai mikään semmoinen, mistä jää kauheasti kerrottavaa, mutta helposti. Siis kaikki viihdyttävyys kyllä niin kuin nostaa tämän kyllä keskiarvoa korkeimmalle tämän elokuvan kyllä, ja suosittelen katsomaan. Ja jos sinä, mä oon ihan varma, että suuri osa sieltä ei nyt tiennyt tätä elokuvaa, niin jos sinä haluat tämän katsottavaksi, saat tästä tämän DVD, joka meikäläisenä ylimääräisenä. Tässä ei valitettavasti ei ole suomenkielistä tekstitystä, mutta tiedä se, jos lähdet tähän peliin mukaan. Tämä on hyvä elokuva, se kannattaa kyllä kerran elämässä ainakin katsella, kyllä. Ei mitään muuta. Pistä sitten tuota kommenttikenttä ja muista sitten, että sinun pitää olla myös kanavan tilaaja, että tilaa kanava, että saat olla tässä kisassa mukana sitten, jossa tosiaan on tämä ja paljon muita hyviä joulukalenteri. No en tiedä hyviä, mutta kuitenkin paljon leffoja on jakanut tässä joulukalenterin aikana sitten ulos täältä talosta, kyllä. Jep. Hei, kirjoita mulle, mitä mieltä olet Don't Open Till Christmas, niin ootko nähnyt, haluatko nähdä, ja mitä mieltä olet joulukalenterista, onko tää just sitä, mitä haluat nähdä näin joulukalenterissa vai pelkkää paskaa. Kirjo tämä kaikki minulle, ja me tapaamme sitten huomenna 15. luukussa. Se on tästä luukusta sillä silivili, ja palataan taas astiaan. Oi, joulupukki, kyllä videopukki, perhana, tykkää tämmöisistä kunnon filmeistä, tissejä ja joulupukkia tapetaan, se on meikäläisen mieleen kyllä semmonen homma. Oi.